Jokainen sukupolvi ansaitsee puhtaan ja terveen planeetan, johon rakentaa tulevaisuutensa. Mutta onko se tarjolla tämän päivän nuorille? Ilmastonmuutos, meren happamoituminen ja monimuotoisuuden tuhoaminen vaarantavat elämän ehtoja ja jopa ravinnon tuotantoa. Voidaanko maailma pelastaa ilmastokatastrofilta? Riittääkö aika fossiilisten polttoaineiden syrjäyttämiseen? Onko päättäjillä kykyä ja tahtoa korjata ympäristöongelmat? Muutos on saatava aikaan, mutta se vaatii uudenlaista osaamista. Tie kestävään yhteiskuntaan edellyttää luonnontieteen, biologian ja politiikan tutkimuksen yhdistämistä. Sitä tarjoaa ympäristötaloustiede, joka on kestävän kehityksen taloustiedettä. Kurssilla lukion biologian, maantieteen ja yhteiskuntaopin tiedot jäsentyvät uudeksi ajatteluksi ympäristöpolitiikan teoriaksi. Teoria sovelletaan ilmastonmuutoksen, vesien suojelun ja luonnon monimuotoisuuden tarkastelu sekä taloudellisen kasvun ja ympäristön yhteensovittamisen kysymyksiin.